Se on aivan tosi se. Ja siellä muutin sieltä takaisin tänne. Minkälaista se tulla takaisin siihen entiseen seutuun sitten? No tuntuu, että puukki nauravat. Niinkö? Joo, ainakin kyllä se niin hauskaa oli, että saada tulla omaan maahan. Niinkö? Kuule, tuliko sitä vanhimmat elämässä, kun se tuli takaisin? Olit. Molemmat olleet elämässä. Jaha. Sehän tulee entiseen vanhaan sen kotiin sitten. Joo, ainakin. Asuiko se siinä ensin sitten vai? Joo, siinä minä olin ensimmäisen talven. Olin siinä ja toisena syksynä minä sitten muutin tänne. Jaha. Ja ostin tämän paikan. Jaha. Ja kuinka pitkä aika siitä on nyt sitten? No siitä on myön, kuinka siitä onkaan? 34, 35. Jaha. Silloin. No mitä sulla täällä hommaamaan sitten? No ei minä ole vain mitään muuta kuin hommannut tässä vain. Niin, mutta oletko se saanut pensuunia sieltä sitten vai? En ainakaan, minä saanut pensuunia. Minä saanut mistään pensuunia. Mistä? No millä sinä olet pärjännyt? No niin, minä olen pärjännyt. Oletko sinä töissä kulkenut vai? No en minä ole vain töissäkään kulkenut. Mikäs sinun on ollut sitten? No en minä tiedä, mutta niin se vain on. Eikä puhuneet kassoon rahaa vai? No ei sitä vain ollut kassossakaan niin suuria. Niin. Mitä on kerinyt olla kuin 7 vuotta vähän naimisissa. Joo. Ja me kerineet niin paljon ottaa ja saada koko. Ei tiedäkään, tosi myy kaikki myypelit ja joo, lääkeniitit. No me olen 3 kertaa ylös laittanut eläimen täällä. Me laitoin jo eläimen ennen kuin se meinasi alkaa rakentamaan. Ja tänne Kaunisvaaraan? Tänne Kaunisvaaraan. Ja no missä teillä se koti on sitten? No se, ei se vielä kerinyt, mutta alkoi laittamaan hirrekin, että hän laittaa rakennuksen alkuun. Mutta se tuli se Amerikan lähtö, niin se pani lauttaan puut net ja myy Koijukylässä menemään. Minun mies kuoli, niin sitten minä taas otin ja lopetin elämäni pois ja minä enää myin ne myypelit menemään ja sitten taas täällä laittanut pystyyn. Mutta etkö saanut pensuunia sen miehen jälkeen? En minä saanut. Ei. Kuinka se niin oli sitä? Ei siellä ollut pensuunia, ei siellä annettu pensuunia semmoista. Vaikka töissä kuoli? Joo, ei ainakaan. Kyllä me kävimme käräjillä, eli semmoisessa, se olisi pitänyt olla semmoinen jonkunlainen, jos me olisin saanut, mutta minä en tullut saamaan sitä, kun se oli sillä lailla työssä, että se oli kohta niin kuin kontraktööri. Jaha. Että se oli niin koukkusia ne pakkutukset. Joo. Ja se me olisin saanut muuten niin 6 vuotta me olisin saanut $18 päivä. Joo, minä aivan sitten. Joo, me olisin saanut sen, mutta kun se oli sillä lailla, että ne sait sen, että se on niin kuin kontraktööri. Se oli joku paikka siinä vakuutuksessa semmoinen, että niin se sen muutti. Jaha, no niin se olla tuossa vakuutuksessa, se on aina hienolla semmoisia. Ja se minä en sitten tullut saamaan mitään ja minä yritin täälläkin, mutta minä en saanut täälläkään. Se saanut täälläkään? En saanut täälläkään. Se ei ollut silloin se laki, että olisi saanut. Se oli me liika nuori. Siis liika nuori? Joo. Se et hätynyt pärjätä sitten ilman pensuunita kauan? Joo, me hätynyt pärjätä siihen saakka, kun minä sain sitten Ulteispensuuni. Joo. No se Venäjän maailmantrosi pärjännyt sen aikaa sitten. Vähän milläkin lailla. Minkälainen pärjäys on se vähän milläkin lailla? Tehdä käsitöitä vai? No käsitöitä kanssa minä olen rukannut neulua. Jaha, kyläläisille? Joo, olen niin kyläläisille neulunut kanssa. Niin, no sillä siis sai niistä kuitenkin... Joo, jotakin. Jollakin lailla minä olen tietenkin hätynyt. Pärjätä? Joo. Joo, niin se on. Ettenkä siis... Ja kokoisimmat, kun linja on ollut sitten tässä kanssa. Kun minun velimies ja sen vaimo erosi sitten. Niin se on ollut tässä sitten 2 lapsen kanssa vielä. Mikä linja? Tuon Kallen? Oskarin vaimo. Oskarin, joo, ensimmäinen vaimo. Missä se nyt on sitten? Se on Aaressa. Tyttärensä tykönä. Jaha. Se on sinun tykönä? Se on ollut minun tykönä. No millä sitten tässä olette pärjänneestä? No niin me vain... Oliko silläkään pensuunista? Ei sillä ollut pensuunia muuta kuin sai se pikkusen tyttärelle, niin sai, mutta se oli niin pikkuinen. Eikö se Oskari hätynyt sille maksanut? Ei Oskarille maksanut. Oskari ei sanonut, että ei se ole häneen. Se toinen vanhempi tyär. Niin. Ja toinen ei tietenkään ollutkaan.
Ei, Mutta se meinasi se, että se vanhempi työrkään ei ole, mutta ei se tahtonutkaan sitä. Ei tahtonutkaan. Mutta silloin oli niin paljon niistä toisia lapsia, että Oskarilla hoitaa. Joo, no niin se vain oli, mutta minä ajattelin, millä se pärjästä, kun oliko töissä kylällä vai? No kävi se töissäkin väliin. Ja taloudellisille. Joo. Joo, se pitäisi olla ollut ankara aika sitten. Joo, kyllä se on ollut enemmän ankaraa. Mutta niin sitä vain on menty läpi ja ei ole vain iltasetta joutu, vaan täytyy nyt panna maata. Kuule eikö sulla sitten tuossa talosta lullekaan? No ei mulla muuten muuta ole ollut, mutta olemme saanut yhden järvikappaleen, joka minä olen saanut. Ja mulla oli sitten Mihain sarkaja on siihen ja saimme sitten jonkun 1000 niin. Mettästä? Joo, mittästä kun viime mettän. Jaha. Ja se oliko se vähäisenä tulvana sitten? Oletko se pitänyt lehmiä sitten? Mulla on ollut lehmiä sitten, mulla on ollut 2 lehmää väliin. Mistä se niin saanut heinää sitten? No mulla on tässä tontti ja sitten mulla on siinä Ruonajärvessä, kun mulla on ollut se järvikappaleeni, jonka minä sain kotoa, niin se on 8/8 sitten järvestä. Se on kyläläisten yhteinen, mutta siinä on 8/8 minulla. Jaha. Ja nyt sieltä saimme sitten heinän. Heinä? Itse tehnyt vai? Itse tehneet, joo. Ja tehdään laitoin naveta ja... Joo, tähän sitten tässä oli navetta, mutta ei ollut mitään muuta. Minä olen sitten laittanut laulun ja makasiini on ollut siinä päässä kanssa, mutta minä olen nyt hajottanut sen makasiini ja tehnyt tuohon erinänsä. Mulla oli puuhuone siinä, niin se minä muutin sitten ja tehin puuhuoneen sitten. Joo, ja sitten nyt sulla on hyvä, kun sulla on tämä ultespansuun, joka se piisaa sitten. Joo, kyllä minä vain tykkään, että kyllä sillä vain pärjää. Joo, ei ole mitään hetkeä. Ei mulla vain ole mitään. Mutta siis kuitenkin pääsisi jo tästä Tomhaan seurakuntaan takaisin. Joo, onhan maahan pääsiä. Joo, ja se oli vaatiakaan niin paljon, se on jo hyvä, kun pääsi pois sieltä kuitenkin. Sen tehette se on pantu jonkun ihmisen elämä, se pitää niin paljon mennä läpi tässä maailmassa. Joo, niin se on. No oliko tarvinnut hoitaa vanhimpia sitten? Joo, äiti on ollut täällä minun tykönä, en tiedä kuinka monta vuotta se oli viimeiseksi. Tässä se on kuollut. Niinkö? No siitä se kuitenkin häyssään maksoon sitten. Joo, siitä silloin oli elatus. Eli elatus. Joo. Joo, siitä minä sain maksun tietenkin. Mutta saatko sinä hoitopalkkaa siitäkin? Joo, kyllä minä sain tietenkin. No minä sain sen elatuksen, silloin oli aika hyvä elatus. Jaha, joo. Semmoista se on. Joo. Se joltakin vaihtaa niin kauhean paljon. Että... Joo, niin se on. Mutta minä tykkään vain, että se on mennyt kaikki hyvin. Joo, sehän... Minä olen niin tyytyväinen minun elämälleni, että minä tykkään, että se on mennyt niin hyvin. Niin, sehän tulee ihminen tyytyväinen, niin se muuten menee ollenkaan. Joo. No kuinka sä olet terve nyt sitten? No, minä olen vain ollut niin terve, että... Kuinka vanhaa sä olet sen tähän nyt? Minä olen niin täyttänyt 20. päivä helmikuuta. Niinkö? 90 alkanut. Joo. Se on miehen 12 vuotta elämän, kun menee niin vanhaa. Ja noin hyvissä voimissa. Mutta minä olen ollut vain niin kauhean terveyttä. Minä olen nyt sitten sairastanut sen keuhkokuumeen ja se on 4 kertaa uusi. Niinkö? Joo. Ja se onkin ottanut minun sitten heijoksi, että minä olen hätynyt ottaa ja Frissat alkaa toisesti hoitamaan. Tuo muistokin on noin hyvä vielä. Minä en voinut saattaa uskoa, että minä tulen kipeäksi. Se oli justiinsa. Sitten ei ymmärtänyt alkaa hoitamaan. Niin, kun mä ikänsä hoitan itsensä, niin sitä ymmärrät, että itse on kipeä, niin se on varmaan monta kertaa. Ja mitä sitten tästä Kaunisvaran kylästä tykkäät sitten? No, mitäpä siinä on? Onko sillä niin kuin mitään tulevaisuuden? No, minä vaan kyllä usko itteen käsi tästä. Niin. Ei nyt saa Malmikinttääkään. Niin. Ei siitä tullut siitäkään? Ei siitä tule mitään. Ei ole töitä ihmisillä? Ei ole ihmisillä töitä. Mutta täällä on maanpruukki, täällä on hyvä maa kuitenkin. Kyllä täällä olisi vain, kun niitä tulisi, ne alkaisit, mutta se näyttää siltä, että ei ne alakaan. Ei, kun ne on menneet pois, ne on laittaneet siellä hän elämän pystöön ja ovat työpaikat. Ja joo, no niin se on tietysti. Se on niin pahaa sitten enää tulla takaisin. Mutta koulu täällä on vielä kuitenkin vai? Joo, koulu täällä on.
Tuohon Aareestakin tänne lapset. Joo, Aareesta tänne on ja sitten Kihlangistakin. Niin, Kihangista saa. Joo, sieltä saakka. Ja sanoi, että mä Kaalaman Kalletti, täällä synnynnä lapsia. Mitä se on? 1 vai 2, kun on ensimmäinen vuonna syntyneen pajan? Joo, täällä on niin vähän. Kaunisvaarassa. Joo, ja ainakaan kun nuoret menevät pois. Joo, ja sitten niillä on, jos onkin nuoria perheitä, niillä on niilläkin niin vähän lapsia. Joo, se onkin, että tekevät sitten niin vähän. Joo, että se ennen oli suuret perheet joka paikassa, joo. Mutta nyt on se aika loppunut. Joo. Kuule oletko siellä uskovainen? En ole. Et siellä tässä Lestadiuksen uskossa? En. Ei. No, kuinka se niin on käynyt sitten, kun sinun vanhimmat on kaikki uskovaisia, ne on kaikki kuullut. Niin se vain on, mutta... Niin se vain on mennyt. Joo. Mutta kyllä se... Kyllä minä Jumalan uskon. Niin, se uskon Jumalan, että se... Ja uskon se, että se minun kuljettaa. Joo. No niin, no silloin se on ihminen uskovainen, kun se sen uskoi. Se tarvitsee sanoa, että minä siihen ja siihen kuulun aina. Joo, ettei se ainakaan mikä usko, se on jossa riielhä. Joo, se rakkauteen se pitää tulla, eikä riittää. No mistä ne riiat tulevat sitten? No, tiesi vaan, mistä ne tulevat. Kun aina tarvittiin, kun sinne on, joo, ja kun on hautajaisia, ja kyllä minä käyn mullosinkin, kun sattuu. Joo, tietenkin.